Laske U-pallo S kohdassa 1, eli yhdistetty funktion arvo kohdassa 1. Muodostetaan ensin tuo funktio U-pallo S. Eli se on U kohdassa S kohdassa X. Toisin sanoen, otetaan tämä funktio S ja sijoitetaan se tänne funktion U-muuttojen paikalle. Saadaan 2x toiseen miinus 4 suluissa potenssiin 4. Ja nyt voidaan laskea U-pallo S kohdassa 1 on 2 kertaa 1 toiseen miinus 4 potenssiin 4 on miinus 2 potenssiin 4, josta tulee 16.